Miksi jotkut asiat säilyvät ajattomina? Miksi loistelijaiden korujen? Tai hienojen urheiluautojen kaltaisia ajattomia klassikoita ei enää valmisteta. Kyllä sellaisiakin ihmeitä vielä tapahtuu. Kun käytännöllisyys kohtaa silmiä hivelevän kauniin muotoilun. Täydellisessä suhteessa. Kaksi litraa, 140 hevosvoimaa, uusi Citroen C5 VTR, 27 990 euroa, Citroen. Hei, kaikki maksamakkaran ystävät, uutisia. Maailmassa on kyllä paljon maksamakkaroita, mutta ainoa laatuaan on herra Snellmanin viipaloitu maksamakkara. Siistiä. Eikö totta? Ja nyt tarkkana. Tässä uutuudet. Auringon kuivattamilla tomaateilla maustettu maksamakkara sekä viipaloitu kevyt maksamakkara. Huomio. Vain 7% rasvaa. Tätä voi syödä vähän enemmänkin, sanoi herra Snellman Pietarsaaresta. Tämä olisi kätevä teillekin. Sähköpostit avautuvat yhdellä näppäyksellä. Joo, sen näkee tuosta lukea ihan niin kuin tietokoneestakin. Hei, sullekin tulee nyt vitse. Mikä? Mikä? Tää on hyvä. Tiedätkö mitä eroa on mursulla ja polkupyörä? Sähköpostit, kalenteri ja yhteystiedot kätevästi puhelimessasi. Aina ajan tasalla. Kysy lisää lähimmästä Elisan yritysmyymälästä. autotalli.com. Sinne ne vaihtoautot menneet on. Rapeaa pekonia. Välissä kaksi pihviä. Ja tuplasti juustoa. Hesen pekonituplajuusto. 2,50. Huippuunsa hiotuista yksityiskohdista syntyy täydellinen ajonautinto. Tule ja koe uudistunut Ford Mondeo sekä koko Ford-mallisto suuressa syysnäyttelyssämme. Nähdään ystävällisessä Ford-liikkeessä tänä viikonloppuna.